Huomenta lapset. Nytkö juu? Meidän täytyy lähteä kauppaan. Okei. Mennään jo. No ei mennä Urpo vielä. Sitten kun on yö, me mennään ja varastetaan se ti. Ai mikä? Voi idiotti, se timantti. Sitten lapset nukkumaan. Ei tää. Nyt on yö, joten lähdetään. Seuraa perästä. Ai näinkö? Siellä se on. Meidän täytyy olla hiljaa. Mitä vittu? Sori, tuli jännä kakka. Otetaan tää ja häivytään.